Me ollaan tehty Deleten kanssa pitkää yhteistyötä ja me suunnitellaan, tehdään vuosisuunnitelmaa, tehdään puhdistussuunnitelmia. Me ollaan keksitty uusia keinoja niin ratkaista niitä käynnin aikaisia likaantumishaasteita. Sitten taas vastaavasti niin vuosihuoltoa suunnitellaan pitkäjänteisesti niitä ja mietitään, että mitkä on niin tärkeitä puhdistuskohteita minäkin vuonna, niin saadaan pidettyä laitteet toiminnassa ja käyttövarmaa. Deleteltä tunnistetaan hyvin ne riskit ja on semmoinen kumppani, mitä ei tarvitse vahtia, voi luottaa siihen, että mitä sitten ikinä tarvitaankaan, niin homma toimii. Meillä on hyvät yhteyshenkilöt ja se reagointinopeus, mistä mä tykkään itse tosi paljon, että silloin kun me tarvitaan apua, niin me sitä saadaan. Delete tuottaa Fibrelle sellaisia palveluita kuin prosessipuhdistukset, siihen kuuluu korkeapainepesut, suurtehoimuroinnit, ohipumppaukset ja kuljetuspalvelut. Pitkäaikaisessa asiakkuudessa on se hyöty, että on tuttu työympäristö, tuttu henkilökunta ja tiedetään ja tunnetaan asiakkaan työ- ja toimittavat. Henkilökohtaisesti palkitsevinta on se, että voidaan asiakkaan kanssa ratkoa yhdessä joku ongelma ja tuotanto pysyy vielä käynnissä. Deletellä motivoi yhteisö, porukka ja vaihtelevaisuus niin tehtais kuin työkohteissa. Yksikään päivä ei tule olemaan samanlainen. Yhteistyö Deleten kanssa on hyvin toimivaa ja on tutut kaverit vastapuolella aina. Että aina kun soittaa, niin sieltä vastaava ihminen, kenen kanssa olet ennen asioinut ja ne hommat vaan sujuu nopeasti ja tehokkaasti.